Tämän Tapanin päivän toisen vuosikerran evankeliumi on Luukkaan evankeliumin luvusta 12 alkaen jakeesta 8 ja nousemme sitä kuulemaan. Jeesus sanoi opetuslapsilleen, minä sanon teille, joka tunnustautuu minun omakseni ihmisten edessä, sen on ihmisen poika tunnustava omakseen Jumalan enkelien edessä. Mutta joka ihmisten edessä kieltää minut, se tullaan kieltämään Jumalan enkelien edessä. Ja jokaiselle, joka sanoo jotakin ihmisen poikaa vastaan, annetaan anteeksi, mutta sille, joka herjaa pyhää henkeä, ei anteeksi anneta. Kun teitä kuljetaan synagogin ja viranomaisten ja esivallan eteen, älkää olko huolissanne siitä, mitä puhutte ja miten puolustatte itseänne. Kun se hetki tulee, pyhä henki neuvoo, mitä teidän on sanottava. Aamen. Aluksi muutama sana meidän evankeliumistamme. Tässähän on tuo kohta, joka on monelle kristitylle ollut hyvin vaikea kohta. On ruvettu kyselemään, olenko minä pilkanut pyhää henkeä, voinko minä enää saada anteeksi. No, tähän on perinteisesti vastattu, että jos sinä tuota kysyt, niin se on merkki siitä, että et ole pilkanut pyhää henkeä, koska pyhä henkihän se meissä juuri herättää tuon kysymyksen. Herättää kaipuun Jumalan puoleen. Jos ei pyhä henki meissä työtä tekisi, emme me kyselisi, että olenko minä nyt rikkonut, voisiko sanoa, sellaisella tavalla Jumalaa, jota ei enää voi korjata. Ja sitten tuosta lopusta, pyhä henki neuvoo, mitä teidän on sanottava. Se tuo mieleeni yhden tapauksen, jonka Arvo Survo kertoi. Valitettavastihan suomalaiset turistit olivat Neuvostoliitossa varsin typeriä usein. He eivät ymmärtäneet sitä, että jokaisessa suomalaisessa ryhmässä siellä venäläisten parissa oli KGB:n kätyri. Eli kaikki, mitä nuo suomalaiset ryhmät tekivät ja puhuivat, se meni kyllä sitten tiedustelupalvelun tietoon. Ja Arvo kertoi, että kerran hän oli Puskinissa ja sinne tuli suomalainen seurakuntaryhmä ja siellä sitten joku valopää kysyi Arvolta, että niin pitääkö se paikkansa, että KGB teitä kuuntelee? No, kyllähän Arvo hyvin tiesi, että mikrofonit oli sakastissa ja niin edelleen. Mutta hän tiesi myös, että jos hän sanoi, että juu, totta kai se pitää paikkansa, niin hän on seuraavana päivänä taas kuulustelussa. Ja toisaalta hän totesi, että no, pappina on paha valehdellakaan. Ja Arvo sanoi, että se tuli varmaan pyhältä hengeltä, kun minä vastasin, että me toivomme, että kaikki meitä kuuntelisivat. Ja asia oli sillä kuitattu, ei tarvinnut valehdella. Mutta se oli todellisuutta. Joka Jumalan palveluksessa siellä Puskinin kirkon ovella seisoi kaksi miestä, joista kaikki tiesivät, kuka heille palkan maksaa. Ja tuo virsi, joka tuossa on 600, muistuttaa meitä myöskin siitä, että ei Hitlerin Saksa ollut juuri sen parempi. Se vain osin myöskin kristittyjä. Bonhoeffer joutui keskitysleirille ja kuoli vähän ennen kuin tuo leiri vapautettiin, mutta vähän sitä ennen hän oli tehnyt tämän virren sanat. Muistan, toisaalta tietysti meidän täytyy muistaa, että eiväthän saksalaiset sotilaat suinkaan olleet, voisiko sanoa, Hitlerin kaltaisia. Heissä oli paljon ihan tavallisia kristittyjä miehiä. Meillä Novoliisina kylässä aikanaan eli sellainen Mari mummo, jolla oli aivan tolkuton verenpaine. Hän meni seiniä pitkin, voi sanoa. Ja hän kertoi sodanajalta tapauksen, kuinka hän oli joulun aikaan laulanut siellä vaatimattomassa mökissään. Ja siitä ohi oli kävellyt saksalainen upseeri, joka oli tullut hänen kanssaan laulamaan.
koska se oli tuttu laulu. Saksalainen lauloi saksaksi ja Mari lauloi suomeksi. No sitten meni vähän aikaa ja Mari erehtyi varastamaan sotilaan saappaat sieltä. Ja kuinka ollakaan, Mari tuomittiin kuolemaan. Saksalaiset olivat hyvin tiukkoja miehitysalueella. Eivät he, yleensä oli vain yksi rangaistus, se oli kuolemantuomio, oli rikos melkein mikä tahansa. Ja kun Maria oli sitten vietiin ammuttavaksi, niin tuo upseeri sattui siihen paikalle ja sanoi, tätä naista ei ammuta, hän on kristitty. Ja teloitus loppui siihen. Se virsi kirjaimellisesti pelasti Marin hengen. Eli toisaalta meidän täytyy nähdä myöskin puna-armeijassa se, että paljonhan siellä oli kristittyjä. Kuinka monet sotaveteraanit on kertoneet, kuinka siellä haavoittuneet rintamien välissä rukoilivat Jumalaa, mutta systeemit itsessään olivat hyvin kirkkoa vastaan. Mutta se meidän on hyvä muistaa, että ei meidän aikamme ole sen ihmeellisempi. Tällä hetkellä arvioidaan, että noin 65 maassa vainotaan kristittyjä. Pahinta vaino on Pohjois-Koreassa. Sitten tulevat nämä Lähi-idän arabimaat, Saudi-Arabia ja niin edelleen. Esimerkiksi Saudi-Arabiassa filippiiniläisillä siirtotyöläisilläkään ei ole oikeutta harjoittaa kristinuskoa. Siis vaikka he eivät ole edes Saudi-Arabian kansalaisia, niin jos joku jää kiinni siitä, että on pidetty kristillinen tilaisuus, niin siitä voi tulla kuolemantuomio jopa. Minä veikkaan, että tuolla eteisessä on Open Doorsin lehtiä. Sehän on järjestö, joka nimenomaan pyrkii tuomaan esiin tänä päivänä sen, kuinka kristittyjä vainotaan. Kristityt on ylivoimaisesti maailman vainotuin ryhmä tälläkin hetkellä. Ja muslimit on tietysti se pääporukka, joka kristittyjä vainoo, mutta kyllä buddhalaisissa ja monissa muissakin maissa, ja vielä missä kommunismi hengissä on, niin kyllä sielläkin kristittyjä vainotaan. Ei maailma ole tässä kohdassa tullut sen ihmeellisemmäksi, ja meidän on hyvä muistaa, että näinhän Jeesus ennusti. Hän sanoi, että veli nousee veljeään vastaan, ja perheet jakautuvat, ja perheen jäsenet kavaltavat toisiaan. Ei Jeesus luvannut mitään helppoa tietä seuraajilleen. Pikemminkin päinvastoin voi sanoa, Jeesus sanoi, mitä lähemmäs loppua tullaan, sitä synkeämmäksi aika käy. Ja meidän on todella muistettava tuo Jeesuksen sana tuossa, että älkää olko huolissanne siitä, mitä puhutte ja miten puolustatte itseänne. Ja mitä hän sanoi siinä edellä. Mutta kun teitä kuljetetaan synagogiin ja viranomaisten ja esivallan eteen, silloin älkää olko huolissa. Ei se, että Jeesuksen omia vainotaan ja ahdistetaan, ei se tullut Jeesukselle minkäänlaisena yllätyksenä. Ei ensimmäisen marttyyrin Stefanoksen eikä tämän päivän marttyyrien vaino tulee Jeesukselle yllätyksenä. Mutta mennään sitten vielä vähän ajassa taaksepäin, eli tuonne Vanhan testamentin tekstiin, toiseen aikakirjaan. Nuo tapahtumat, joita tuossa kerrotaan, nehän tapahtuivat 800-luvulla ennen Kristusta. Juudan kuningas Ahasia oli saanut surmansa sodassa Israelia vastaan. Eli nuo, voisiko sanoa, veljesvaltiot myöskin taistelivat keskenään. No hänen äitinsä Atalia kaappasi vallan ja tappoi koko kuninkaallisen suvun lukuun ottamatta yhtä ainoaa pientä poikaa, joka ehdittiin kätkeä. Tuo pienen pojan pelastuminen oli siinä mielessä hyvin tärkeä, että se merkitsi sen daavidilaisen kuninkaallisen sukulinjan säilymistä. Jos Atalia olisi onnistunut hänetkin tappamaan, niin silloin tuo daavidilainen linja, josta Messian olisi aikanaan synnyttävä, olisi hävinnyt ja katkenut. No, kun hän oli vain 7-vuotias,
Ylipappi Joojadan johdolla hänestä tehtiin vallankaappauksen kautta kuningas. Joaksesta tuli siis 7-vuotiaana kuningas. No on selvää, että ei hän niin pienenä lapsena tietenkään hallinnut valtakuntaa, vaan tosiasiassa todellinen valta oli ylipappi Joojadalla, hänen pelastajallaan ja hänen kasvattajallaan. Ja siihen aikaan sitten Jerusalemin temppelissä tehtiin korjaustöitä ja niin edelleen. Mutta sitten ylipappi Joojada kuoli ja Joaksen elämän suunta muuttui. Ylhäiset rikkaat miehet tulivat ja pyysivät lupaa saada palvella epäjumalia ja hän siihen suostui. Ja ilman Joojadan tukea jäänyt Joas myöntyi monenlaisiin vääriin asioihin. No ensinnäkin tämä on meille muistutus siitä, että seura tekee kaltaisekseen. Joojadan seura muutti Joasta, mutta kun Joojada kuoli, Joas muuttui sitten toiseen suuntaan, huonompaan suuntaan. Ja tuo vanha suomalainen sananlasku, seura tekee kaltaiseksi, niin se on hyvin totta myöskin kristillisessä uskossa. Ja siksi meidän pitäisi muistaa sitä, mitä hebrealaiskirjeen kirjoittaja sanoo, älkää jättäkö seurakunnan kokoustanne. On tietysti niitä kristittyjä, niin kuin esimerkiksi oli Neuvostoliiton aikana, joilla ei ollut yksinkertaisesti mahdollisuutta tulla yhteen toisten kristittyjen kanssa. Mutta se on poikkeustilanne. Siellä, missä kristillinen seurakunta on, siellä kristittyjen tulee kokoontua yhteen ja yhdessä palvella Jumalaa. Ei Jumala siitä, voisi sanoa, tule sen vahvemmaksi, vaan me kristityt saamme uutta voimaa kristittyjen yhteydestä. Ja tämä on tämän hetken länsimaisen maailman suuri ongelma. On paljon seurakuntia, joissa ei voi kokea, voisiko sanoa, oikeaa, aitoa kristillistä yhteyttä. Kävin aikanaan Lontoossa sellaisessa jumalanpalveluksessa, joka oli sairaalassa, sairaala-alueella. Se oli siis sairaalan kappeli. Ja siellä oli yleensä semmoinen 2-3 henkeä. No se osittain johtui tietysti siitä, että Lontoon keskustahan on täynnä toimistoja ja siellä kovin paljon ihmisiä asuu, mutta kyllä se myös johtui siitä, että ihmiset eivät käyneet kirkossa. No yhtenä sunnuntaina sitten menin ja siellä oli 6 henkeä jumalapoksi. Mä ajattelin, että mikähän ihmeen herätys nyt on kohdannut seutua, kun näin paljon väkeä. No sitten jumalanpalveluksen jälkeen paljastui, että ne 5 muuta olivat tulleet kastamaan lasta. Eli jos en minä olisi tullut, niin siellä olisi ollut oikeastaan yhtään seurakuntaa. Tämä on valitettavasti Lontoossakin monessa kirkossa tällä hetkellä tilanne, että ne on todella tyhjiä. Hyvin vähän ihmiset käyvät kirkossa ja silloin on tietysti hyvin vaikea kokea mitään aitoa kristittyjen yhteyttä. Niin kuin Jeesus tässä ennustaa evankeliumissa, että tulee aika, jolloin kristittynä oleminen ei ole helppoa ja silloin hyvin äkkiä sitten jäädään pois. Mutta sitten kun me katsomme Joaksen elämästä eteenpäin, niin voi sanoa, että hänestä tuli kerta kaikkiaan synnin orja. Hän tapatti oman pelastajansa ylipappi Joojadan jälkeläisen ja sitten hän antoi myöskin määräyksen tappaa tuo profeetta, joka muistutti häntä siitä, mitä Joojada oli hänelle opettanut. Voi sanoa, että hänestä tuli aivan päinvastainen ihminen kuin mitä hän oli ollut lapsena ja nuorena, kun ylipappi Joojada oli häntä kouluttanut ja pitänyt hänestä huolen. Hän palkitsi hyvän pahalla. Ja niin kuin tämän joulun sanoma meitä muistuttaa, valo tuli maailmaan, mutta pimeys ei sitä käsittänyt. Ja se on valitettavan totta tänäkin päivänä. Ihmiset jäävät pimeyteen, eivät halua tulla valoon. Joakselle kävi päinvastoin, hän siirtyi
valosta pimeyteen. No Jumala armahtaa syntistä, mutta meidän tulee muistaa, että mitä kauemmas Jumalasta me menemme, sitä vaikeampi on paluu takaisin. On niitä, Suomessakin paljon niitä, jotka rippikoulun jälkeen innolla olivat mukana seurakunnan toiminnassa, mutta sitten hiljalleen vetäydytään kauemmas ja kauemmas. Ja muistan erään opiskelijan sanan, kun juttelin hänen kanssaan. Hän sanoi, että kun minä lähdin sieltä Pohjanmaalta syksyllä Helsinkiin, niin ei Raamattu enää mahtunut matkalaukkuun. Eikä siinä ollut kysymys siitä, etteikö tilaa olisi ollut, vaan ei ollut halua kantaa sitä Raamattua enää. Ihminen, joka oli vuosikaudet ollut innokas seurakuntanuori, niin nyt oli tullut aika, jolloin Raamatun voi jättää sinne Pohjanmaalle, missä aikanaan käytiin seurakunnassa, mutta täällä Helsingissä enää ei ole tarvetta, ei Raamatulle, ei seurakunnalle, ei kristittyjen yhteydelle. En tiedä, mitä tuolle ihmiselle tänä päivänä kuuluu, mutta toivoa täytyy, että hän olisi jälleen ruvennut sitä Raamattua lukemaan. On armoa, että Jumala on niin kärsivällinen. Hän yhä uudelleen ja uudelleen kutsuu meitä, vaikka me yhä uudelleen ja uudelleen hylkäämme hänen kutsunsa. Mutta meidän tulee muistaa, että aikanaan joko meidän kuolemamme tai Kristuksen paluun kautta tulee loppu. Ja silloin sitten kysytään sitä, kummalla puolella me olemme. Olemmeko me Kristuksen puolella vai häntä vastaan? Tuo Sakaria, profeetta, hän ei voinut vaieta, kun Jumala oli sanonut hänelle, mene ja julista kuninkaalle ja kaikille ylhäisille minun tuomioni. En tiedä, arvasiko hän jo siinä vaiheessa, kuinka hänen tulee käymään, mutta hänen tuli mennä ja sanoa, mitä Jumala oli antanut hänelle puhuttavaksi. Kristityn hyve on peräänantamattomuus ja nimenomaan totuuden kohdalla. Ei voi antaa periksi siitä, että näin on sanottu. Niin kuin Luther joutui tähän tilanteeseen kysymyksessä ehtoollisesta. Hänhän yritti saada yhteyttä Calviniin ja Zwingliin, mutta lopulta hän joutui toteamaan, että meissä on eri henki. Me emme voi sanoa, että meissä on sama henki, vaan meissä on eri henki. Ja se eri henki kiteytyi oikeastaan tuohon ehtoolliskysymykseen. Kun Luther sanoi, tai lähdetään toisinpäin, kun Calvin ja Zwingli sanoivat, että ehtoollinen on pelkkä muistoateria. Me vain muistelemme, mitä Jeesus teki. Ei siinä mitään sen ihmeempää tapahdu. Niin Luther sanoi, minä en voi päästä yli siitä, että evankeliumissa sanotaan, tämä on minun ruumiini, tämä on minun vereni. Minä en voi mitenkään enkä ikinä hyväksyä, että ehtoinen on pelkkä muistoateria. Koska Kristus itse sanoi, tämä on minun ruumiini. Tästähän muuten tulee hyvin kuuluisa sana, mitä moni ei tiedä. Nimittäin hokkus pokkushan tulee tästä. Hoc est corpus meum. Kun kansa ei ymmärtänyt sitä latinaa, mitä papit puhuivat, mutta he tiesivät, että kun roomalaiskatolisen opin mukaan pappi sanoo nuo ehtoisen asetussanat, niin silloin leipä muuttuu Kristuksen ruumiiksi. Ja sehän on oikein kunnon taikatemppu. Hokkus pokkus. Ja moni tänäkin päivänä ei tiedä tämän sanonnan taustaa. Hoc est corpus meum. Tämä on minun ruumiini. No, luterilaisena me emme opeta tätä transsubstantiaatiota, muuttumisoppia, mutta me opetamme, että Kristus on todellisesti läsnä ehtoollisessa.
Emmekä me voi siitä totuudesta luopua, vaikka se ei meidän järjellemme avaudu. Emme me sitä pysty järjellä koskaan selittämään, mutta me saamme uskoa, että joka kerta kun ehtoollista vietetään, Kristus itse on läsnä. No sitten muutama sana vielä tämän päivän, voisiko sanoa, päätekstistä, epistolatekstistä, kertomuksessa Stefanoksesta. Hänellähän oli pitempi, paljon pitempi puhe kuin mitä tähän meidän tekstiimme on otettu, mutta tuo loppu, minkä me kuulimme, se muistuttaa meitä kahdesta asiasta. Ensinnäkin Stefanos sanoi, Herra Jeesus, ota minun henkeni. Vähän aiemmin hän oli sanonut, että minä näen taivaat avoinna ja Kristuksen olevan siellä minua odottamassa. Sitten hän sanoo, Herra Jeesus, ota minun henkeni. Hän lähti Jumalan luokse. Hän lähti parempaan paikkaan. Mä oon sanonut, että evankeliumista oikeastaan valitsi väärän tunnuslauseen, kun se valitsi tämän tervetuloa kotiin. Se olisi pitänyt olla terve menoa kotiin. Sitä vartenhan me täällä ollaan, että ihmiset pääsisivät sinne taivaan kotiin. No, en tiedä, ehkä se ei olisi mennyt hallituksessa läpi tämä radikaalimpi vaihtoehto. Mutta sehän on totta, sitä varten kirkko täällä on maan päällä, että ihmiset löytävät tien taivaalliseen kotiin ja pääsevät sinne. Ja tässä kohdin kyllä täytyy sanoa, että olen viime aikoina hyvin vakavasti joutunut kysymään sitä, että onko meillä Suomessa enää monin paikoin sellainen kirkko, joka on johdattamassa ihmisiä taivaan kotiin. Jos sinä luet vaikka kirkko- ja kaupunkilehteä, niin se on niin kuin Sakari Pöyhönen sanoi, että nämä uutiset minä voin lukea metrosta. En minä siihen seurakunnan lehteä tarvitse. Muistetaan, me kristittyinä, me kirkkona olemme täällä sitä varten, että ihmiset löytäisivät tien taivaan kotiin. Ja sitten Stefanos rukoilee, älä lue heille syyksi tätä syntiä. Hän anoi armoa väärintekijöille, synnintekijöille. Ei kostoa, Jumalan on kosto, Jumalan on tuomio. Meidän tehtävämme ei ole ketään tuomita kadotukseen. Jumala sen tekee, mutta meidän tulee muistuttaa ihmisiä siitä, niin kuin Sakaria teki. Jumala on sanansa sanonut, se on otettava vakavissaan, ja jos sitä ei oteta vakavissaan, siitä on omat seurauksensa, mutta saamme aina rukoilla, Jumala armahda, armahda minua syntistä, armahda meitä syntisiä. Saamme nyt tunnustaa uskomme Nikean uskon tunnustuksen sanoilla. Me uskomme yhteen Jumalaan, kaikkivaltiaaseen Isään, taivaan ja maan, kaiken näkyvän ja näkymättömän luojaan. Me uskomme yhteen Herraan, Jeesukseen, Kristukseen,